Tuosta täällä jotain. Poliitikkoa, joka ottaa suomalaisten kansalaisten asiat tosissaan. Sitä etkö vastaa yhteen kysymykseen? En kerkeä. Onko Suomi maailman onnellisin maa? Tienavat rahaa. Kaikki on väärin. Tällä kertaa komissaarit kävivät auttamassa koronarokotteesta vammautunutta Riina Metsoa muutossa uuteen asuntoon. Taas on matkustuspäivä. Ne voi vielä tehdä kerros tonne iskän autoon. Jo 4. vuotta valtamedia on jättänyt puhumatta aiheesta, ja siksi siitä ei yleisesti puhuta eikä tunneta. Ja siksi suomalainen viranomaiskoneisto, joka yhdistetään kumma kyllä sanaan hyvinvointiyhteiskunta, ei tunnista Riinan tilannetta. Tämä on johtanut lähes täydelliseen umpikujaan ja tulojen menetykseen. Joo, siis yksittäisen ihmisen asioista kantaa vastuun se kunnallinen ja se alueellinen terveysviranomainen. THL ei ole niin kuin yksittäisen ihmisen näkökulmasta semmoista asianajovastuuta. Joo. Siis mäkin tunnen, niin kuin ihan olen tutustunut tämän oman haitan vuoksi, niin tiedän tosi, niin kuin, että on vielä vaikeammin sairastuneita kuin minä ja ei niin kuin, saa mitään apua. Se tuntuu kyllä aika kauhean, varsinkin tälleen hoitajan näkökulmasta, niin se tuntuu aika hirveältä. Ja sitten mä koen, että sitä ei... Niin kuin... Riina ja monet muut ovat yrittäneet tuoda asiaa julki. Sen rokotevaurion niin kuin vuoksi tutkimuksiin. Että neurologi on tehnyt susta lausunnon, että onko hoitosuhde neurologiin jatkuu. Hyvinvointiyhteiskunnan tekijöitä kiinnostaa kuitenkin enemmän oma hyvinvointi ja poliittinen asema. Mä söin siellä. Sinun keitto oli se kasvissa se keitto. Onko se vielä vai? On, joo. Siellä tulee olemaan tosi paljon halvempi asua kuin tässä. Niin siinä mielessä nyt tässä vaiheessa. Kun oli ensiksi tehnyt sen, se tuli mulla aika valmiiksi se ajatus siinä vaiheessa, kun mä tajusin sen työkokeilun myötä, että mulla ei ole, että mä en pysty siihen työhön enää. Niin siinä kohtaa mä niin tajusin, että nyt se on se. Mutta onhan mä tässä 4 vuotta sitä luopumistyötä tehnyt. Suomalainen yhteiskunta ei tarjoa enää hyvinvointia Riinalle, joka kiltisti otti rokotteensa, koska yhteiskunta velvoitti. Fyysinen työnteko väsyttää kehon, aivosomu masentaa ajatukset. Koska media ei nosta asiaa esille, ihmiset eivät usko Riinan ja kaltaistensa tilannetta tai eivät siitä välitä. Ja jopa pilkkaavat. Se, että eihän mulla kauheasti ole rahaa ja siis rupeaa olemaan jo melkein vitsikästä, mutta sen mun työkokeilun aikana mulle myös siis tämä mun entinen työnantajani maksoi liikaa rahaa ja multa peritään nyt yli 600 € sieltäkin pois. Että siitä laskusta on tässä nyt soitellut ja yrittänyt saada kohtuullistamista siihen. Kun en mä tiedä milloin mä saan seuraavan kerran rahaa, ei mulla ole mitään käsitystä. Työtönhän mä nyt sitten oon työtön työnhakija, kun ei mulla ole oikeutta siihen sairas... Työtä yhteiskunnalle, hyvinvointiyhteiskunnalle, Riina teki vammaisten hoitajana. Työ edellytti rokotuksen ja rokote toi Riinalle vammat. Nyt yhteiskunta ei tätä myönnä ja pakenee vastuutaan. Nyt edessä on muutto paljon pienempään, talosta mökkiin. Ja tonne tynnyriin mahtuu vielä jotain. Pitäisikö meidän kuitenkin sitten purkaa noita aitoja? Pepe pitää vaan sitten, pitää tuoda sisältä kaikki roinat tänne ulos ja laittaa Pepe sisälle, ettei se karkaa. Se ei ollut, mä oon laittanut nämä aidat sen takia, että se saa juosta ihan vapaana tuossa pihalla. Niin jos mulla on sellainen päivä, että mä jaksan lenkkeillä, niin se saa olla sitten kuitenkin ulkona.
Mä keuta rupeaa olemaan kipeitä paikkoja. Onko siinä uudessa paikassa, vedät sä sinne aidat? Joo, siellä on siinä tontin ja tien välissä on aita, mutta sitten ne vei ne edelliset sieltä, kun niilläkin on koira, niin ne vei osan niistä aidoista. Mutta mä aion siis ihan koko sen alueen niin kuin aidata, ettei mun tarvi miettiä, että miten se menee. Ja siellä on varmaan ilveksiä ja supia ja semmosia kaikkia, niin ei niittenkään tarvitse tulla siihen pihaan välttämättä. Mulla menee tässä nyt kaikki 2 kotivakuutukset ja sähköt ja kaikki päällekkäin, niin ei olisi varaa. Koitetaan nyt saada. Mä yritän saada siis, että josko mä voisin lauantaina tai sunnuntaina luovuttaa niille avaimet. Sukulaiset auttavat Riinaa muutossa. Miksei? Jos ei se ole näin helppo paikka kuin tää laittaa. No se johonkin saadaan mahtumaan. Lehdet! Toivottavasti ei tule 1 miljoonaa kotiloa näiden mukana. Omaiset on nähnyt. Det är bra ni. Se tulee sinne sisäpuolelle. Mikä ottaa? Miltä komissaari Suhosesta tämä hänen tilanteensa nyt vaikuttaa? Tämähän näyttää siltä, että me ollaan muuttoa tekemässä ja nyt on Riina lähdössä sitten tonne niin noin 50 kilsan päähän. Se on saanut uuden kämpän nyt sieltä sitten ja se on saanut apuja vähän kavereilta ja näin poispäin ja tutuilta ja läheisiltä, koska ei tämä meidän yhteiskunta ja meidän Suomi oikein halua auttaa tämmöisessä tilanteessa. Niin, tämä alkaa näyttää vähän siltä, että ihmistä pitää tehdä itse asiassa. Se on nimenomaan näin. Itse pitää tutkia niin kuin kaikki ja pitää se, että pitää vanhoista perinteistä ja normeista kiinni ja niin omista rutiineista ja muista tämmöisistä, niin sen koittaa pitää aina messissä niin kuin hommissa. Mutta kyllä tässä joudutaan niin kuin itse selviytymään, että ei tästä yhteiskunnasta juurikaan enää muuta kuin... Kolo! Ihan iso paikka. Sellainen juttu, että tässä ei ole laitettu jotain. Ei ole. Hei! Hei sinne! Hei, kato, nyt sulla on sitten vielä, mitäs tähän laittaa? Tässä on siellä tällainen. Tää me nostetaan ja likistetään vähän. Oletko sä vielä keittiössä niitä jotain Mitä täällä joku istuu? Niin. Täällä on vielä isot siivoustalot. Niin on siivoustalot. Ei. Vai onks tää toisinpäin piirretty? Ainakin jos sen selkänojan päälle. Mutta ei se auta. Se ei ole se tuoli siinä mitenkään tiellä, kun siellä on ne aitaelementit. Aina mä. Ne aitaelementit siellä on se, mikä on niinku... Mikä on nekään. Nää on niin kalliita pressuja, että... Mä oon joskus ajatellut, että ostasinko uuden, niin on päätynyt, että en osta. Katos, joo, saisikos ton? Joo, mutta katos, vai tuleeko se täältä? Tää ei sovi menee tosta vähän. Ei. Tulee. Vai rävähtääkö? Varo naamaa, joo. Jos menee poikki. Otas. Ei naisi. Yes! Ei, kun saa what? Okei. No niin, tää lähti nyt kadun varteen jo. Noniin. Joo. No sitten kuka ottaa tämän pekkukärryn, niin seuraava auto tähän sitten, niin mä otan viimeiseksi ton. Joo. Suomi kun on kunnollinen ja asiallinen maa, on useimmille suomalaisille, hyvin tavallisille ja kunnollisille ihmisille, kuten Riinan isälle, mahdotonta sisäistää ja hyväksyä asiaa todeksi. Miltä tämä tilanne tuntuu? No minulta tämä nyt tuntuu, en mä tiedä se paikka mihin on Riina nyt menossa, niin jos mä olisin 15 vuotta sitten kun jäin eläkkeelle ja olisi tehnyt maalle lähtö, niin se voisi olla just semmoinen, mihin voisi mennä. Niin, että on siinä niin hyvääkin. Kyllä, joo. Uusi talo tai mökki on mukava, mutta pieni. Mutta mitäs tämä tilanne, minkä takia Riina tähän ajautui, niin miltä se? Se oli kai se oli siitä koronasta johtuva kunnon laskeminen ja sitten tuli pakkotilanne nähtävästi, että selviytyä jotenkin elämässä eteenpäin.
Miten sä ajattelet, että miten tämä meidän suomalainen hyvinvointiyhteiskunta on tätä hoitanut? No minusta se on hoitanut tätä nyt huonosti kyllä. On se Riina ollut kyllä sitkeä yrittäjä, että se on pitänyt itsestään huolta ja ottanut asioista selvää ison määrän. Ja Se oli tässä, ei. Onko sulla mennyt luottamus tähän yhteiskuntaan? no en minä sano, että mun omalta kohdalta. Ei ole. Ei ole, mutta Siis ihan ei ne niinku epäile mua muuta kuin se, että just se, että meidän niskalla on insuliinidiabetes ja kun sille diabeteshoitaja on sanonut, että pitää ottaa ne rokotteet, niin se on ottanut. Se on ottanut viime syksynäkin. Hän ei niinku pysty, tai nähtävästi tätä niinku yleistilannetta pysty ymmärtämään. Ei varmaankaan. Ei niinku, hän ajattelee niinku, varmaan meistä moni on ajatellut niinku ennen, niin ei hän ole muuttanut sitä ajatustansa miksikään. Voisiko se olla, että se on vähän niinku liian iso ja paha ajatus hänelle, kun se, että yhteiskunta voisi olla tämmöinen? Niin, voisi olla ehkä sitäkin, tai sitten, että ei niinku uskoo vaan edelleen siihen samaan vanhaan. Riikan astiat onkin jäänyt näkyä tuohon viimeksi. Niistä näitä laitettaisiin, ettei nää hajuu. siellä on tehty oikeita ratkaisuja, jotka tuntuu joidenkin mielestä huonoilta, mutta ei välttämättä. Aika näyttää. Aika näyttää, kun mennään tästä eteenpäin, niin mikä oli väärä ratkaisu ja mikä oikea. Joo, se on tietysti kysymys siitä, että onko ne, jotka on tehnyt vääriä ratkaisuja, haluaako ne myöntää sitä? No sitä ei voi tietää vielä. Ja voihan olla, että siellä on sellaisiakin ihmisiä, jotka ei voi myöntää millään. Niin. Mutta on se jännä, että uskoo vaikka niin kuin näkee kuitenkin tässä. Niin, kyllä. Se on niinku, mutta silleen varmaan niinku on monilla. Koronarokote hajoitti Riinan vanhan elämän, hylätty tukianomus ja euro kerrallaan. Koronarokote toi materiaa ja euroja valmistajilleen ja vei sitä ottajiltaan. Vastuuta vahingoista ei ole missään. Tehtiin sille paikka. Kiitos. Onko toi vielä sellainen tuoli, mihin uskastaisiko siihen mukavaa istahtaa vähän? Tänne pitää laittaa tonne tollas. Mites tavarat mahtuu? Ei ole oikein helppoa paikka vielä. Siinäpä se. Se on hyvä kysymys, että miten tavarat mahtuu. Kyllä ne sit mahtuu, kun ne järjestellään. Mutta Riina ei vaikuta jääneen kiinni menneeseen. Täällä yhteiskuntaa ei niin tarvita. Hyvinvointi lähtee itsestä. Miten sä oot noin pidemmälle ajatellut, että sitten niin kuin vaikka muutaman vuoden päästä täällä tekee? Ai mitä mä teen täällä? Niin. No mä teen varmaan ihan niitä samoja asioita, mitä mä oon aina tehnyt. Hortoilen ja käsitöitä ja... Joo, en tiedä. Luuletko, että sillä tavalla voisi vaikka niin kuin alkaa elää? Kyllä mä oon vähän niin kuin miettinyt. Täällä on aika paljon. Täällä on esimerkiksi Kuhmalahdessahan on se Kuhmalahden kyläpankki, missä myydään käsitöitä. Ja siis sit siellä myös pidetään kaikkia kursseja. Eli mä oon niin kuin siis sellaista myös niin kuin miettinyt, että jos niin mä voisin siis myydä mun osaamista kursseina. Niin. Semmoista mä oon niin kuin ajatellut. Ja sitten olisi hillot ja kaikki tällaiset hyytelöt, niin se olisi sitä, että mä voisin tehdä, mä tekisin mielellään itsestä, kun mulla on se kananmunajuttu silloin tehnyt tuo, niin
omenat ja kaikki tämmöiset näin, niin se on hirmu suosittua, noi omenahillot ja muut, ne lähtee ihan käsistä. Ja tänä päivänä, kun sä menet ostaa jotain omenahilloa kaupastakin, niin et sä tiedä, mitä siellä on. Siellä voi olla vaikka muovipalasia. Joo, ja se on niinku itselle niinku just se tärkeä. Sen takia mä tykkään tehdä ruuat niinku ihan alusta asti. Ja siis täällähän on maitotila, mistä saa hakea vapaata maitoa. Kun yhteiskunnan peli ei enää toimi, on pelattava omaa peliä. Joo, siis nyt laitoin siis roskalavaryhmään mankelin, niin sen tuli hakemaan yksi nainen, joka sanoi heti, että hei, että mä kävin vähän stalkkaa sun Facebookia, että mehän mennään ihan samoilla linjoilla näissä Povaeri ja muissa asioissa. Että näin, ja sitten me siinä jo vaiheltiin jotakin niin kuin, siinä. Ja sitten mä sanoin, että no varaa nyt sitten vähän aikaa, kun tuut, että keritään keittää kahvit. Ja meillä olisi riittänyt juttua vaikka kuinka. Ja siis Pirkanmaan alueella, niin hänen miehellä on lihakarjatila. Voi vitsi, hieno. Niin semmoiset tuttavuudet on kyllä hyviä ja mielenkiintoisia. Joo, ja sitten ehkä voisi justiinsa vähän vaihtaa jotain hillopurkkia johonkin naudanlihaa. Näin se pitäisi toimia. Joo, mustikka ja puolukka, metsät ja... Vähän kuin tekisi matkan vanhoille hyville ajoille. Kyllä, juuri näin. Joo, ja sitten meillä on täällä myös silleen, niin kuin, mä en ole häntä vielä nähnyt, mutta puhelimessa on puhunut, niin täällä asuu siis semmoinen ihminen, joka opiskelee luonnonvaraviljelyä, ja siitä ollaan niin kuin ajateltu just, että lähettäisiin niin kuin suurin osa esimerkiksi kuivatusta nokkosesta, mitä Suomessa myydään, niin se tuodaan ulkomailta. Onko se niitäkin näin? Aivan järjetöntä. Joo, me aletaan viljelee nokkosta. No joo. Se on aika helppo varmaan viljellä. Niin mä ajattelen, joo. Mutta siis myös niin kuin muita. Ja sitten, et saisi ne niin kuin jalostettua niin kuin myyntituotteiksi. Niin semmoisia visioita meillä erittäin tässä nyt on. Visioita. Joo, täällä on nyt 5 naista, ketkä on tästä asiasta täällä näin. No mutta se on kyllä kiva puoli ja muuten. Se on tämän hässäkän jälkeen just mikä sulla on. Ja kun on voimat vähissä eikä aina oikein saisi irti, niin mietit sillä että ei tässä nää ottaa ja ne saa seuraavan päivänä. Ja sit kun se tulee se boosti päälle, että yhtäkkiä se rupeaa, nyt toi pihajuttu ja toi, niin sit se on aika nastaakin aikaa. Että sulla on semmoista tekemistä ja aktiviteettia, että mistä sulle tulee hyvä mieli. Ja sitten hei tonhan mä teen, nyt mä käyn siellä kirpparin katsoa, jos sieltä yksi vie sinne emallinen kulho tuohon, se on niin mielettömän näköinen tuohon pöydän. Nyt on voikukat niin upeasti, mä toivon, ettei ne mennä ohi, kun siis voikukkasiirappia saa nyt. Voikukastahan, sehän on niin terveellistä. Joo, ja sitten sehän on ihan, siis se on detoksi. Se puhdistaa. Vahva detoksi. Mulla on aika sellaisia selkeitä semmoisia visioita, että mä vaan pääsen täällä sitten jossain vaiheessa. Mutta se voi olla, että kun tää muutto on tehty, niin mä luulen, että tulee varmaan jonkunlainen. Tässä on vaan nyt ollut pakko jaksaa. Et välillä on no nyt mä esimerkiksi, niin nythän mulla oli ihan nälkä taas, mutta siis aamulla mä en mennä pystyä syömään mitään, kun oli niin kauhea olo.